En jaksa. Ei jaksa enää. Olipa kyllä harvinaisen orpo-olo. Tähän mut jätettiin Kilpisjärven tien varteen. Täällä on yksinään keskellä pimmeyttä ja tästä olisi lähdössä viikon hiihtoreissu. Tuonne minä Kilpisjärvelle yritän sivakoida tuosta erämaan kautta. Ihan uusia maastoja tulee olemaan. No niin, tästä sitä pitää vaan lähteä sivakoimaan. Jäähän tästä tolle. Se on vuoden viimeinen päivä tänään. Onneksi tässä ei tarvinnut aivan umpiseen heti lähtiä. Kello on sen verran paljon, mutta tästä löytyy. Tää on ehkä päivää vanha kelekkaura. Tää pääsee etenemään. Vauhittaa kulkua aika mukavasti. Tässä vaikuttaa, että tämä ura on menossa kohti Aatsan autiotuppaa. Ja se mulla tässä oli suunnitelmanakin, että jos sinne ehtisi yöksi. Tässä on pikkusen viime päivät kertynyt tuota univelkaa, niin olisi mukava aloittaa tää reissu sillä, että saa nukuttua oikein hyvät yöunet. Mutta katsotaan. Nyt musta alkaa tuntua, että tää jatkaa liikaa itään. Ja mun pitäisi alkaa kääntyä kohta pohjoista kohti. Mutta ei täällä kyllä näe mitään sillä. Että kyllä mä luulen, viimeistään loppumatkasta on pakko kaivaa kepsi esille, jos aikoo sinne tuvalle asti päästä. Yllätys, yllätys. Tähänhän se taas meni. Kunnon umpista. Kyllä tää on taas niitä hetkiä, että never underestimate umpihanki. Tässä saa oikeesti 50 metrin välein pysähtyy hengähtää. Mutta tuvalle on kepsin mukaan alle 800 metriä. Kyllä mä sinne vaan pääsen. Vaikka se menis puolien yli. Tää on vaan hirviötä tappua tämä hanki. Jälleen kerran. Mutta kohta. Se niistä pitkistä yöunista. Enää 50 metriä tuvalle. Melkein voisi itkeä. Joo, täällä on muitakin. Joo, sitten Untenmaille.
On kyllä harvinaisen pahaa aamupuuroa. Mä laittan kotona tähän sekkaan jotakin kaakaonipseä ja jotakin siemeniä mitään liian. Sitä ei kyllä pysty syömään muuta kuin hillon kanssa. Mutta tulin tosiaan tähän tuvalle, se oli varmaan 11 aikaa illasta. Oikein häveetti tulla tähän, kun kaikki muut oli täällä jo nukkumassa. Mutta kiitos, tekivät mulle tilaa tuohon ylälaverille, niin sai tänne kamppeet kuivamaan. Ja oli sen verran hikinen ukko kyllä eilisen väännön jälkeen. Nekin oli se porukka tullut niin päivää ennen mua. Tuolta samaa reittiä tosiaan, mitä mä seurasin. Mutta niilläkin oli mennyt yli puolen yö, että olivat päässyt perille. Kiitos siitä ladusta myös. Mä en olisi päässyt tänne tuvalle ilman sitä. Lopussa vaan tein sen perinteisen kämmin ja lähin oikasseen umpihangen kautta. Ja eihän sitä tullut mitään. Alkaa kylmettyäkin tää puuro. Mulla on tälle reissulle myös nämä uudet sukset. Eli tämä on tämmönen OAC-nimihirviö XCDBC. 160 senttiä pitkä, aika leviä. Kyllä se ihan niinkö kohtuudella tuossa kanto, sen mitä nyt tuossa hangessa pystyy kantamaan. Toki se sillä pahimmissa paikoissa ei ihan riittänyt, mutta ainakin se tässä tuli vasta, että pitoa tarvisi enemmän. Tässä on tää kiintiä karva tässä keskellä. Melkein taputtaisi itteeni selkään, jos en olisi näin kankia, kun keksin laittaa tuon lisää nousukarvon tähän kärkeen. Se on tuolla rautalanka-lenkillä tuolta kiinni. Mua edes mennestä tunturisuksista jäänyt yli. Niin todella hyvä oli kyllä, mutta silti tarvittaisi vähän lisää pitua. Mä laitan pitovoiteen tänne pohjaan vielä. Ikävä kun ei pääse mäkiä ylös. Noppuluukan kanssa se on sen verran raskas. Ilman ahkiota kyllä oli tosi mukava hiihtää näille. Siellä missä ei kauheasti upottanut, niin tää oli todella hyvä. Ainakin tämä pitovoiteen vielä vaatii. No siellä Pohoja kertoo tarinaa eilisen reitistä. Siinä on jokunen narmu. Jospa tää nyt pääsis mäkiä ylös. Ja sitten oikeasti semmonen, minkä ne sais keksiä, niin kairan teräsuoja, joka ei tipu heti tonne alakumatkalle. Täytyy Jeesus-teipillä suojata nuo terät, ettei hajota mitään. Ja kairahan mulla on sillä täällä mukana, että oli tarkoitus tässä reissu loppupuolella päästä Pilikille tuonne Ailakkajärvelle. Tällä hangella kyllä, niin se on vähän siinä ja tässä, että pääsenköhän mä sinne asti. Mutta täytyyhän se yrittää. Se olisi kuitenkin Rautujärvi. Suunnitelma mulla on tässä nyt vaan seurata edellistä latua tuonne Ropi-autiotuvalle. Päästin ne lähtee aamusta aikaisin, mua itseään väsytti vielä niin paljon, että nukkui aamupäikkärit. Keli on leuto, mutta aika tuulinen. Se vaan yltyy kun tästä nostaa ylemmäksi, mutta toivottavasti myös hankiolosuhteet on tuolla korkeammalla pikkusen helpommat.
Tai kyllä tämmöstä, että täytyy vaan yrittää metästää noita hankia, mitä olisi tuuli vähän kovettanut, että hiihtäminen olisi edes melkein inhimillistä. Komiat on kyllä värit tuolla taivaanrannassa. Paljon muuta komiaa tässä ei ookaan. Älyttömän hiasta. En jaksa. Ei jaksa enää. Mulla olisi kilometri tuvalle enää. Ei vaan pysty. Ahki on niinku joku kivireki tuolla. Kyntää tuota lumihankkeen. Ei vaan jaksa enää. Kyllä se on vain pakko päästä ruoanlaittoon ja nukkumaan, vaikka olisi tupaa kuin lähellä. En muista milloin olisi ollut näin poikki. Ei ole mitään parasta lunta noille kiiloillekin. Sitä hettyy. Eilinen oli kyllä ihan hullu päivä. Mä hiihin jonkun 9 tuntia ja ei löytynyt mitään valmista kulukurraa. Se oli hävinnyt edellisten latuu täysin. Älykello sanoi, että kulutus oli 8100 kilokaloria. Mä luulen, että sekin on jonkunlainen ennätys. Mä olin niin poikki. Mä en ole varmaan ikinä ollut niin poikki, kun mä olin illalla. Mä vielä tuossa pari kilometriä ennen tuppaa ajattelin, että no kyllä minä sinne pääsin. Mutta ei sitten, kun se meni semmoiseksi upotukseksi ja pusikaksi, että ei toivoakaan. Piti laittaa teltta pystyyn. Sitten kun sain teltan pystyyn, niin olin kyllä niin poikki. Ei minun jaksa edes syyä. Teki mieli vaan nukkua. Oli kyllä jälleen taas opetus, että ei saisi koskaan ajaa itseänsä noin poikki. Kyllä ne alkaa huolellisuus ja kaikki kärsimään. No onneksi keli on kuitenkin tällä hetkellä aika anteeksi antavainen. Mutta voi mielet. Minä en tiedä mikä tästä reissusta nyt tullut. Tässä on vielä pitempiä päiviä ees. Tässä vaan jaksaa vääntäytyä liikkeelle, mutta en jaksa. Voisin pötköttää koko päivän täällä makkuupussissa. Ja pakko kai se olisi. Pikkusen on pakastunut keli nyt. Ei tuule yhtään, se on ihan mukava. Mutta jos nyt alakuusen viimeisen kilometrin saisi hoidettua, pääsis sinne tuvalle. Mä luulen, että mä varmaan ihan ilman ahkiota ensin ladun sinne ja sitten haen pulukan.
Onpa kyllä nättiä täällä. Aivan mahtavat värit. Sehän tässä reissussa on kans, että mun kaveri Mari, joka jätti mut tuonne tien varteen, niin on ajanut tuo meikä auto Kilpisjärvelle. Ja sillä on tarkoitus hiihtää vähän niinku tämä sama reitti, mutta päinvastaiseen suuntaan. Mutta vaikka Mariin kova luotto onkin, niin en tiedä onnistuukohan tämä meiltä kummaltakaan. Ei hyvältä näytä. Mutta tämä vaan ensimmäiseksi yrittää sinnitellä tonne Ropiin tuvalle ja sitten vähän miettiä, että miten jatkuu. Jos tuuri käy, niin sieltä on valmis reitti kohti Kaskasjokkea, mutta jää nähtäväksi. No niin, siinä se olisi nyt pulukka, eli pullukka pakattuna. Minä nappaan vaan sukset jalkaan ja lähden etsiä reittiä tonne tuvalle. Siis se on oikeasti niin lähellä, että se melkein voisi näkyä tähän, mutta se on niin paljon tuota pöpelikköä eessä. Ei näy. No niin, siellä näkyy tupa. Viimeinkin. Ja on niin se näyttää, että ei se ole edellä mennyt porukkakaan. Eilispäivän puolella pääset tähän tuvalle. Yhtä aikaa saavutaan täällä. Eri reittiä vaan valitettavasti. Nonni. Nyt on ahkiokin perillä. Sitten syömään. No niin, päivä alkaa valjeta täällä hyvin valakosena. Hiihdetään tässä nyt letkana Ropilta kohti pohjoista. Suunnitelma on kuitenkin sitten skipata se Kaskasjoen autiotuva ja koittaa suoraan Puuvrakselle. Ehkä yhden telttayön taktiikalla täytyy mennä. Voin sanoa, että yksinään tämä olisi aivan hirviätä tappaa kyllä edelleen. Kyllähän tuo ylempänä välillä kantaa tosi hyvin, mutta ei läheskään koko aikaa. Meikäläisen pelastus, että täällä on tämmönen porukka, kenen mukana pystyy hiihtämään. Mutta
onnellisia on nämä hetket, kun hanki kantaa. Voi että. Täällä nämä O-asensukset on kyllä ihan elementissä. Vaikka kyllä tuossa mitä seurasin porukan etenemistä, niin meikäläinen on se, joka uppoaa eniten. Toki mulla on elopainoakin varmaan 20 kiloa enemmän kuin muilla. Ja sekin tekee tehtävänsä. Mutta ei valittamista. Täällä yllällä tunturissa on kyllä ihan hyvä mennä. Keli on oikein lepposakas. Toiset jäi tuohon vielä pitää lounastaukoa, niin aikotaan sinnitellä jonkun matkaa eteenpäin. Teen vähän välillä latua muillekin. Tuntuu, että meikäläinen on joku parasiitti, mikä olisi vaan soluttautunut tuonne toisten onnelliselle kaamusvaellukselle. Tää yrittää jotenkin olla hyödyksi. Jotakin hienoa tässä vaan silti on. Ei näy mitään muuta kuin valaakosta, mutta tätä on vapaus. Mitä sujuu? Ihan hyvin. Onko tosi vaikea nähdä? Oo, ei näy yhtään mitään, mutta on omalla tavallaan siistiä. Eikö tossa nyt edessä näy jo se kurun vasemman puoli? Ainakin Oikea puoli. mikä tuolla oli? Toiko se oikea puoli? Vaan toi. Vasemman puolella oli. Tuolla ei oo nyt. No niin, tässä on kyllä. Siinä on tuossa mäki tuolla. Siis eiks me olla jossain täällä? Joo, niin. Joo. Taas on päässyt tähän umpihankin upotukseen. Kyllä on hiihetty pitkää päivää nyt. Tultu varmaan joku 20 kilsaa. Tuolle ei ole enää kuin 3. Se voi olla, että päästään vielä tänään sinne. Tää on vielä pitempi päivä kuin eilinen, mutta ei ole niin rankka. Kyllä joukossa on voimaa. Vaikka kukaan meistä ei jouko olekaan. Vadum. Mutta joo, on tää lepompaa porukalla mennä. Ei tätä silti oikeasti lepoksi voi sanoa. Mutta hiljokseen. Ei ole enää kuulemassa. Se oli melkoinen suoritus. Se oli hyvä. Oli kyllä. Kiitoksia vaan kaverit. Kiitos samoin. Sä varmaan Voi meni mahota. puolet matkasta. En todella. Mun mielestä se risukko oli elämys. Joo, sieltä sitä puluppua.
Oi mieletön nyt nukuttu. Oli melkoinen veto kyllä. En olisi ikinä aamulla uskon, että me yhdessä päivässä hiihetään siltä Ropilta tänne Puuraksen tuolle. Mutta kyllä siinä kelpasi Elias Merkkisen latukoneen perässä hiihellä. Teki sillä muutkin kyllä hyvin töitä. Tää Puuraksen tupa on hauska. Tässä on 2 puolta, eli tilaa on reilusti. Lämmitettiin tuo toinen puoli tuolla ja mä tulin tänne kylmälle puolelle nukkumaan. Ihan turha lämmittää kahta loosia täältä. Kuivatetaan kamppeet tuolla toisessa tuossa. Ei oikeesti nyt katkia aivot. Nyt katkia aivot. Mutta kun hyvää yötä. Joo, mä yritän nyt tästä lähteä painaan kohti Ailakkajärveä. Toiset jää tuohon tuppaan pitämään välipäivää. Katsotaan mikä tästä hommasta taas yksinään tulee. No arvatkaapa missä on Valaakosta. Täällä. Keskellä ei mitään. Melkoisen myöhäiseen meni tuo lähtö, alkaa jo ilta hämärtää, mutta pakko oli nukkua. Mä nukkuin jonnekin 9 asti niinkö tukki. Mutta eilen kun vejettiin tosi pitkä päivä, niin mä sain aikataulua päivän verran kiinni. Nyt on ihan hyvät sääsit ehtiä Ailakalle Rautupilikille. Katsotaan onko Ailakalla tänään illasta vai vasta huomenna. Se on aina virhe sanoo, mutta sanonpa silti. Mä luulen, että pahin on nyt takanapäin. Aivan mieletön tämmönen pelkkä valaakoinen erämaa tässä ympärillä. Ei näe niinkö mitään muuta. Ja oon varmasti yksin täällä. Ei tätä voi niinkö tää on semmonen mikä pitää kokea. Ei se auta, että minä sanon täällä, että onko hienompaa. Aivan käsin. Tuossa on ne poroaita muuten tuossa vieressä. Onkohan sitä merkattu karttaa? Suunnassa pysyminen täällä valakeudessa ja pimmeydessä on ajoittain haastavaa. Pitäis koko ajan muistaa vilikuilla kompassia tai kepsiä. Mutta yksi hyvä jippo on siihen, että katsoo, että nuo lumihiutaleet lentäis koko ajan samaan suuntaan. Että jos yhtäkkiä huomaat, että lumihiutaleet lentääkin ihan eri suunnasta, niin todennäköisesti itse oot kämmännyt ja kääntänyt suuntaa eikä tuuli. Täällä ollaan. Hienosti vejin kyllä tuossa alamäessä lipaat. Tehdään täältä hangesta pääsee ylös. No. Ehkä päästä repusta eroon. Oho, otapa ahkiokin irti. No. Ui.
Taistele mies! Ylös sieltä! Joo. Jatketaan matkaa. No niin, pääsin Ailakkajärven jäälle. Ei tästä olisi enää kuin 3,5 kilometriä sinne autiotuvalle. Ihan hyvin voin kyllä vielä hiihtää sinne. Ei ole ollut yhtään niin rankka päivä tänään. Varsinkaan jos siellä ei ole ketään nukkumassa, niin aivan hyvä kyllä mennä sinne asti tänne. Sitten on huomenna rutkasti aikaa pilikkiä. Joo, siihen oli ihan kunnolla noussut tuohon järven jäälle vesi. Melkein puoleen väliin järveä pääsin, mutta sitten siellä oli oikein kunnolla vettä. Ihan semmonen märkä reikä siellä keskellä. Ei hiihätäkään siitä. Nyt tulee narmuja tuohon pohjaan. Vaikka tämä onkin tämä uusi e-asia mun mielestä selvästi parempi vielä kuin se vanha, niin kyllä tässä edelleen on tämä ongelma, että tuo kantapala kerää jäätä tuonne sisään. Se lähtee venyttämään tuota kuminauhaa tuolla välissä. Sinne on kassaantunut jäätä tässä päivien mittaan. Pitää yrittää poistaa se nyt. Joo, siinä on ihan kunnon jäätä tuolla välissä. Mutta joo, se vanha sie kyllä jääty vielä pahemmin. Että sitä sai olla välillä monta kertaa päivässä tyhjentämässä. Viimeinen nousu. Vielä viimeinen nousu. Ja siinä on Ailakkajärven tupa. On tiukka nousu tämä viimeinen. No niin, tässä on legendaarinen Ailakkajärvi ja Ailakkajärven punainen lattia. Moni ei tiedäkään, mutta tämä punainen lattiahan on Käsivarren nähtävyyslistalla jossakin siellä Haltin ja Meikonlaakson välimaastossa. Tämä on vielä vähän lämmin tämä tupa. Mari on lähtenyt tästä tänne. Mikko tavataan Kilpisjärvellä kello 12, jos ei muuta viestiä kuulu. Selvä homma. Mari on jättänyt mulle ihan hyvät sytykkeetkin siihen. Kiitos, kiitos. Olipa kyllä melkoinen yö. Jalkoja kolotti ja sitten mä oikeasti määräsin keskellä yötä syömään karkkia.
kerrota hammaslääkärille sitä, mutta selvästi on energiavajetta. Vieläkin kyllä väsyttäis, mutta päivä alkaa valaajeta tuolla. Syön tästä tuhti aamupalaa ja sitten tää lähtee kairaan reikään. Oho, nyt tulee majoneesit täältä. Joo, tiukka oli kyllä eilinen päivä. Mutta en ollut silti ihan niin poikki mitä parina aikaisempana. Siinä on leivän päällä nyt pekonia, juustoleipää, kesäkurpitsaa ja majoneesia. Voin suositella. Niin, nämä sukset. Nämä on niinku jalassa huomattavasti keviemmät ja ketterämmät kuin mehtäsukset. Kantavuuskin alkaa olla samaa luokkaa. Päihittää niinku tunturisuksen, ainakin näillä hankikeleillä, niin mennen tulle. Muutamia parannuksia tähän silti melkein kaipaisin. Siis se nyt oli tiedossa ja osasin pelätä, että nämä saattaa nämä kärki ja perää vähän sivurinteessä ja kovalla alustalla heittää. Mutta nämä nousukarvat kyllä aika pelastus. Kärki ei lähde heittämään, perää kyllä, että sinne melkein pitäisi keksiä joku systeemi kans vielä. Mutta pitoa ei kyllä siltikään liikaa ollut, että kyllä ylämäissä olisi kaivannut jopa vielä enemmän karvaa, että en tiedä viritänkö seuraavaksi tähän kärkeen vielä vähän leviämmän pätkän tätä. Tuonne väliin se meinaa ottaa lunta tuohon kärkeen ja sitten se lähtee tuomaan sitä lunta syvemmälle. Ei nyt kauhean kauas ole päässyt, että karva on pysynyt kyllä koko reissun kiinni, vaikka vähän pelkäsi, että irtuakohan tuo. Ja jos tuota suksea ainakin kehittäisi vielä pitemmälle, niin sanoisin, että pittuutta voisi olla semmonen 20-30 senttiä lisää. Ja sitten tuo kärki saisi nousta vähän jyrkemmin ja terävämmin ylös. Siihen olisi sitten helpompi asentaa nousukarva. Ja toinen, niin tää loivakärki välillä haukkaa aika syvälle tuonne lumeen sisään. Ei nyt ongelmaksi ole muodostunut. Pari kertaa oon vetänyt aivan turvalle, niin kun se on johonkin tökännyt tuo kärki semmosen niin kovaa hankikerroksen alle. Mutta nyt sinne piliikille. Ja toinen uusi vaellusvarustehan mulla tälle reissuun on tämä toppahame, jonka ompelin itselleni. Oli aivan hirmunen homma, mutta nyt ainakin voisi tareta tuolla jäällä. Joo, ei muuta kuin piliikille. Kovasti on kyllä nostanut vettä tänne jäälle. Tää olla parempi seisaltaa piliikkiä. Tää on hiljasta. Se heitti tuulemastakin nyt. On kyllä leutoja lepposakin. Määrähän tuolla alkaa taas tuli. Lyhyitä nämä on nämä päivät täällä. Ei on nyky. Ei tietenkään. Mutta näyttää muuten porukka hiihtävän. Taitavat tulla sieltä puurakselta. Jaa, hyvää tahtia ne on kyllä hiihtänyt.
Näin se löytyi viimein tämä pakkanenkin. Mutta vaihtokaupassa sain tämmösen aivan tyyneen ja kirkkaa aamu. Täysi kuu. Ai jetto valosaa. Usva nousee tuolla Ailakkajärveltä. Mutta raskas keli on hiihtää. On selvästi raskaampi kuin toissapäivänä. Mutta nyt olisi enää tarkoitus sivakoida sinne Kilpisjärvelle luontotalolle. Sinne on huomiselle kello 12 sovittu. Tai Mari on päättänyt, että silloin lähdetään sieltä. Ei kyllä voi sanoa, että täällä olisi lämmin, mutta kattokaa tätä. No niin, siellä näkyy nyt ensimmäistä kertaa tälle reissua Kilpisjärven mahtava saana. Tuosta tietää, että aletaan olla määränpäässä. Se on aika rapsakka keli. Alkaa olla jossakin 30 huitteilla nyt. Mutta tuli nyt illan päälle tähän Tsahkaljärvelle. Laitoin viimeisen yön majapaikan pystyyn tähän Saanatunturin varjoon. Tästä on sitten näppärä huomenna aamusta huitasta tuo viimeinen alamäki ja lähteä autoa starttailemaan. Mutta mä veikkaan, että mä nukun aika sikiästi. 2 makkuupussia vaan päällekkäin, niin ei kylmä haittaa. Minä ennen ajattelin, että bensakeittimet on nössöillä. Eihän niinkö oikeat talviretkeilijät semmosia tarvii. No, nyt mä ajattelen, että minä oon nössö. Kyllähän tuo on aika mukava kapine tämmöisellä kelillä, kun kaikissa varusteissa on semmonen jääkuori, kankeita. Tuntuu, että saappaatkaan ei mene jalakaan enää ja ukkokin meinaa olla kylmissään, niin mukava päästä tällä tänne telttaan niin pikkusen nostaa lämpöjä ja vähän ehkä edes jotakin saamaan sulaksi. No niin, nyt tässä on enää tämä viimeinen alamäki tuonne kylälle. Sitten on reissu tehty. Oi mieletön. Lähtiessä kyllä osasin odottaa, että tää saattaa olla raskain kaamusvaellus mitä on ikinä tehnyt, jos tuolla joutuu yksinään painamaan. No, siellä onneksi oli yksi porukka muitakin vaeltajia, niin ei tarvinnut kokonaan tehdä latua itse, mutta silti oli kyllä ehkä rankin kaamusreissu mitä on ollut. Oli sen verran pitkiä ja työläitä päiviä. Tai kohta tämä on tehty.
Tässä vaiheessa hyvä ystäväni Juho sanoisi, että elämä on life. Elää kaaju, elää kaaju. No niin, eiköhän se ollut siinä. Pitäis laittaa GoPron tonne kabinaan. Katkia aivot. Nyt katkia aivot. Ehkä näytän tuo kamera ja tuo valo, jos suinkin vaan jaksaa.